Moi, mä oon Linda, näyttelijä Turun kaupunginteatterissa. Ja tänään mennään katsomaan ja tutustumaan kaupunginteatterin myyntiin ja markkinointiin. Mennään. Joo. Hello! No moikka! Moi! Vitsi, teillä on hieno huone. Hei, mikä sun nimi on? Mun nimi on Veera Westerlund. Mä oon meillä myynti- ja markkinointipäällikkönä, eli vastaan meidän myynti- ja markkinointiosastosta. Mitä myynti- ja markkinointipäällikkö tekee työkseen? No, aika kattavasti kaiken näköistä. Että jos sillä lailla tiivistää yhteen lauseeseen meidän tiimin tavoitteen, niin mä sanoisin, että se on huolehtia siitä, että katsomot on aina täynnä. Meidän tiimissä on graafinen suunnittelija, verkko- ja viestintäkoordinaattori, yleisötyökoordinaattori, sitten meillä on meidän myyntipalvelu, lippukassat, ryhmämyyjä, aulaemäntä ja minä. Eli meitä on 11 yhteensä. Okei. Ja sä oot näiden kaikkien niin kun, pomo. Joo, kyllä. Mitä te teette? No, jos ajattelee, että sä kohtaat teatterin ihan missä tahansa, niin oikeastaan kaikki, mitä teatterista näkyy tai kuuluu ulospäin, on meidän tekemää. Että on se sitten kuvaa, video, tekstiä, ehkä uutisia, mediatiedotusta, PR:ää, ihan kaikki se. Että jos ajatellaan, että miten me halutaan katsoja meille, niin ensinhän se ehkä törmää jossain vaikka meidän ulkomainokseen, kiinnostuu jostain esityksestä, menee meidän verkkosivuille. Sitten se saa sieltä lisätietoja, mutta haluaa ehkä soittaa vielä myyntipalveluun, kysyä vielä lisää tietoja, saa sieltä palvelua. Sitten hän ehkä alkaa seuraa meitä somessa, käy vähän tutustua somesisältöihin etukäteen, katsoo, että millainen esitys se onkaan, mihin hän on tulossa. Sitten hän ehkä menee lippukassalle, lunastaa lippua, tilaa väliaikatarjoilut siinä samalla. Sitten hän tulee itse esitykseen sitä ennen, hän saa meidän tekemän palveluviesti, jossa on ohjeita. Ehkä ostaa käsiohjelman paikan päällä tai jotain oheistuotteita. Ja sitten kun hän on nähnyt esityksen, niin sitten hän saa meiltä palautekyselyn. Ehkä liittyy meidän uutiskirjetilaajaksi. Kiinnostuu jostain uudesta esityksestä. Ehkä haluaa tuoda jonkun ryhmän vaikka, oma yhdistyksensä. Pitää vaikka omat jotkut synttärit tai tuoda työporukan mukaan teatteriin. Ja siirtyykin vaikka meidän ryhmän myynnin asiakkaaksi. Niin se on tavallaan kaikki. Aika pitkä, kaikki sitä, mitä tehdään. Aika pitkä polku niin kuin, teatteriin. Niin, joo, kyllä. Mutta se on niin kuin kaikki se, mitä siinä ympärillä joo tapahtuu. Tavallaan kaikki niitä kosketuspisteistä, missä ollaan yhteydessä asiakkaaseen. Tai missä asiakas kohtaa meitä. Mihin lähettäis tästä? Mentäisikö me tutustua ekana meidän myyntipalveluun? Mennään. Yes. Yeah. Eli ei vielä tähän, vaan mennään tänne käytävän perälle. Sitten koputetaan. Tässä huoneessa on oleellista se, että koska täällä palvellaan koko ajan asiakkaita, niin me ei tiedetä, että onko se puhelimessa just asiakkaan kanssa, niin mennään ensin sillä lailla niin kuin hiljaa ja sitten vasta katsotaan, että ei häiritä. Okei. Okay. Ollaanko puhelimessa? Mennään. Tervetuloa. Hei vaan. Hei. Olemme täällä myyntipalvelussa ja täällä mun kanssani on tänään Marika Paajanen sekä Elise Paimiala. Hei, mitä teidän työtehtäviin kuuluu? No, me vastaillaan puhelimeen, asiakkaat soittaa meille ja varailee lippuja. Onko teillä myös siis tämmöinen niin kuin yksilömyynti sekä ryhmämyynti? No, meille soittaa sekä yksilöihmiset, yksittäiset lippuostajat ja sitten ryhmät. Okay. Vetäjät soittaa myös meille. Okei. Okay. Ja on meillä paljon muitakin oheistöitä. Tässä luodaan esitykset ja tämän järjestelmän ylläpitoa siis lähinnä. Marika laskuttelee ja meillä on kaikenlaista toimistotyötä tässä ohessa. Joo. Minkälaista on työskennellä asiakaspalvelijana? Hei, tosi kiva on työskennellä asiakaspalvelijana. Eli asiakkaat on erityyppisiä ja meillä on paljon vakioasiakkaita, koska
teatterissa kävijät on sellaisia asiakkaita, jotka tulee aina uudestaan ja uudestaan. Ja sitten että heihin on oppinut ihan niin kuin monen tutustumaankin jo tosi hyvin. Ja sitten on tietysti ihan uusia asiakaskontakteja. Ja kaikki asiakkaat on aina tietysti tosi kivoja ja hyviä. Tässä huoneessa on myynti ja asiakkuus vastaava Pia Nefling. Joo. Mitä hänen työnkuvaan kuuluu? Pia on nyt etätöissä, että hän ei nyt pääse itse kertoa, mutta Pia siis on meidän ryhmämyyjä, eli Pia tekee tällaista niin sanottua aktiivista myyntiä, eli uusi asiakashankintaa. Että tuossa äsken kun vierailtiin tuolla myyntipalvelussa, niin sinne asiakkaat on itse yhteydessä, mutta Pia kontaktoi sit suoraan asiakkaita, että vaikka jos jotain isoja yritystilaisuuksia tai yhdistysten vuosijuhlia tai sen tyyppisiä tapahtumia haluaa järjestää meille ja yhdistää siihen sit vaikka teatteriesitystä ohjelmaksi. Niin. Okei. Käykö meidän katsomaissa paljon tämmöistä väkeä, jotka on ryhmiä ja nimenomaan niin kuin Pian? Käy. Joo. Käy, kyllä, paljon. Okei. Mitä tämän oven takana on? Tai keitä? Tämän oven takana syntyy meidän markkinointisisältö. Oo. Kuvat, visuaalinen ilme, käytännössä kaikki tekstit, myöskin kaikki oheistapahtumat, mitä voi liittyä esityksiin, oheismateriaalit. Siellä tehdään taikoja. Mennäänkö katsoa tänne taikaluolaa? Kyllä. Oh. Sesam aukene. Sesam aukene. Jee! Moi. Moi. Kuka sä oot? Mä oon Emmi Kantonen. Mitä sä teet täällä Turun kaupunginteatterissa? Mä oon töissä täällä viestinnässä. Mä lähinnä kirjoitan. Teen sekä mainostekstejä, tiedotetekstejä, uutistekstejä, some-sisältöjä. Okei. Okay. Kuinka pitkään sä oot ollut täällä? Varmaan 4 vuotta. Joo. Joo. Mitä sun työtehtäviin kuuluu? No siis kirjoittamista tosiaan ja kyllä mä kuviakin otan someen, mutta siis mä teen niitä meidän kaikkea, mikä teatterista lähtee ulospäin ja sitten myöskin niinku teatterin sisäistä tiedotusta. Okei. Sä oot siis se ihminen, joka kirjoittaa vaikka kun julkistetaan joku näytelmä. Niin sen näytelmän kuvausteksti. Joo, okay. Joo, yleensä se tehdään kyllä yhteistyössä ohjaajan kanssa. Että joo. Kaikki jo, täällä tehdään tosi paljon yhteistyössä asioita. Kyllä, näin on. Joo. Kuka tässä pöydässä on? No yhteistyöstä puheen ollen siinä on meidän graafikko, eli mun työpari. Okay. Joka monesti kun tarvitaan tekstiä johonkin, niin tarvitaan myös kuvaa. Marita Koivisto tekee meillä graafista suunnittelua, hän vastaa näistä esitysten mainosilmeistä ja valikoi myöskin esityskuvia ja sitten niitä käytetään mainoksissa. Ne on kaikki Maritan käden jälkeen. Okei. Mä kuulin, että sulla olisi mulle joku työtehtävä. No on, toki, koska mä päivitän tätä meidän somea. Joo. Ja tämäkin osastoesittelysarja, niin tästä tietenkin kerrotaan meidän Instagramissa ja Facebookissa. Niin mä ajattelin, että sinä kun tiedät, mistä on kyse, niin joo, tiedät sen nyt lyhyesti. Joo. Ja, eli mä kuvaan susta videon, jossa sä kerrot, että mitä me ollaan juuri parhaillaan tekemässä ja miksi näitä jaksoja kannattaa katsoa teatterin somesta tai YouTubesta. Oho, okei. Okay. Tälleen kylmiltä. Yes. No niin, Linda. Mitä sä oot oikein täällä tekemässä? Me ollaan kuvattu ja haastateltu Marian kanssa. Teatterin jokainen osasto. Joo. Uskon. Ja mitäs näistä sitten tulee? Näistä tulee semmoinen pienimuotoinen sarja jonnekin somen maailmaan. Mm. Ja miksi ne kannattaa katsoa nekin? No jotta ymmärtää sen, että kuinka iso laitos teatteri on ja kuinka paljon erilaisia ammatteja se pitää sisällään. Että no, se, että yksi näytelmä toteutuu, niin se vaatii ihan massiivisen määrän ihmisiä sen taakse. Että on ihan valtava koneisto. Niin tätä me halutaan tuoda yleisölle. Ihanaa. Ihanaa. Että moi. Moi. Kukas sä olet? Mä olen Maria Peltoniemi. Mitä sä täällä teet täällä Turun kaupunginteatterilla? Mä oon yleisötyö- ja palvelukoordinaattori.
Oho. Semmoinen tittelihirviö. Aika hieno titteli. Kiitos. Mitä yleisö- ja palvelukoordinaattori tekee? Käytännössä mä teen tapahtumia, eli niin kuin meidän esitysten ulkopuolisia tapahtumia, yleensä maksuttomia, kuten teosavaukset. Sitten mä olen yhteistyössä Turun Sanomien kanssa, kun tehdään TS-kirjaklubia. Ja kaikenlaisia lämpiötapahtumia yleisesti. Ja sitten mulla on kouluyhteistyöt. Jos päiväkotilaisia tulee, eli tämmöiset teatterikierrokset, ne on mulla, ja sitten meidän Tintti tekee osan niistä, ja näin. Ja sitten erilaiset projektit, mitä meillä nyt on esimerkiksi ollut nuori näyttämö loppu 2021 keväällä, ja sitten 2022 me ollaan mukana sitten taidetestaajat projektissa. Eli kaikki tämmöiset isommat projektit ja hankkeet. Joo. On sitten mulla. Ja katsojille sinne tiedoksi, että Maria on se tyyppi, joka kuvaa näitä videoita, paitsi tällä hetkellä. Ja Maria on myös se ihminen, joka on tuolla Väliaika-podcastissa haastattelijana. Kyllä, joo. Väliaika-podcastia myös. Joo. Myös teen. Eli yleisesti yleisötyö madaltaa kynnyksiä tulla teatteriin ja kaikenlaisia tämmöisiä oheistuotteita ja tapahtumia. Me ollaan tultu nyt tänne lippukassalle. Ja mitäs täällä tapahtuu? Mitä sä arvelisit? Myydään lippuja. Muun muassa palvellaan asiakkaita, tulevat sieltä sisään. Ja sitten täällä on meidän lippukassa, eli Lippis. Lippis. Ja siellä on Kirsti ja Anna. Moi. Jotka tuntee meidän kaikki asiakkaat todella hyvin. Oi. Vähän niin kuin myyntipalvelussakin, niin ihan sama tässä. Että ollaan niin lähellä niitä asiakkaita ja asiakasrajapinnassa, että tunnetaan aika hyvin. Eli täällä myös otetaan puheluita vastaan asiakkailta? Otetaan myös, joo. Tavallaan puhutaan semmoisesta monikanavaisesta asiakaspalvelusta, että voidaan tehdä fyysisesti tässä tai sitten tietysti verkossa, sähköpostitse, puhelimitse. Chatti on tulossa käyttöön, meillä ei vielä ole, mutta tulossa. Okei. Okay. Te olette hyvin täällä niin kuin kaikkialla teatterilla. Niin kuin. Me ollaan vähän niin kuin kaikkialla teatterilla. Kyllä. Ja sitten toisaalta me yritetään myös tuoda sitä katsojan ääntä vähän niin kuin kaikkialle teatteriin. Joo. Mä pääsen töihin. Mä luulen, että Kirstille Annalla on sulle siellä joku tehtävä. Jee. Mun ensimmäinen asiakas. Hei, moi. Miten voin olla avuksi? Mä haluaisin lipun tuohon Tämä on ryöstöön. Okei, okay, ja mille päivälle? 22.10. Okei. Okay. Yksi lippu? Joo, ja opiskelija. Yes. Mille riville haluaisit? Jos eturiviin pääsee. Niin. No pääsee hän eturiviin. Sieltä näkyy hyvin kaikki ilmeet. ja opiskelija. Yes. Kiitos. Yes. Voi. Saanko tämän ihan vaan repiä? Joo, se siellä. Näin, ole hyvä. Tässä on sulle lippu. Tämä on ryöstönäytelmää ja tuolla takapuolella on kuitti. Kiitos. Kiitos paljon. Hyvää päivän jatkoa. Samoin. Oh, jännittävää. Oi. Kiitos. Kiitos. Että sain olla täällä teidän kanssa. Kiitos avustajaneuvoista. Mutta mä kuitenkin poistun tämän pöydän takaa ja te saatte jatkaa teidän työtä. Kiitos kun teette teidän työtä. Ilman sitä ei olisi meillä katsojia. Kiitos. Kiitos Veera, että mä sain olla tutustumassa tänne myyntiin ja markkinointiin. Kiitos koko kierroksesta ja teillä on kyllä uskomaton tiimi täällä. Meillä on kyllä ihan maailman paras tiimi. Tehdään tosi hyvää yhteistyötä ja aina saa apua sitten omiin kysymyksiin, jos tarvii. Että varmasti on tukea ympärillä. Joo, se on tärkeää. Ja on niin kuin, ja tässäkin osastossa on hienoa nähdä se, ihan niin kuin jokaisessa osastossa täällä teatterilla, että
kaikki tähtää siihen yhteiseen päämäärään, mikä on se näytelmä ja sen niin kuin ensi-iltaan saaminen ja näytöskauden jatkuminen. Ja... Kyllä. Hei, kiitos tosi paljon, että sain olla tämän kiitos, päivän Linda, sun kanssa. Kiitos Linda, kun kävit vierailemassa. Kiitos.